Se on vuonna 70-luvulle hetkeksi. Otamme semmoisen pienen diskotekue. Kirjoitetaan sillä lailla, en tiedä kuinka lausutaan. Toi kielipuoli vähän huono. No, niin, kirjoitetaan disco de gue jotenkin. Joo. Niin tuota, otamme vuodelta 71 on seuraava kappale. En tiedä mitä aikaa sait, kun minut silloin naisten tanssiin hain. Mä hetken kikkaan tähti taivaan näin, ja tanssisali pyöri silmissäin. On siitä viikko nyt jo jäänyt taan, silti unta en mä öisin saa. Kun sydän kurkkuu pappi joka yö, se ulkoilla epätahti lyö. Pappapai, paita, pappai. Pappapai, paita, pappai. Pappapai, paita, pappai. Pappapai, paita, pappai. Mä sairas lomana viikon sain, ja pillereitä varmaan tonne toin. On lääketiede täysin poimaton, sun läheisyytes ainut lääke on. Niin joka ilta saavun uudestaan, odotan että sun mä näen taas saan. Kun sydän kurkkuu pomppi joka yö, se ulkomailla epätottiin lyö. Pappapai, paita, pappai. Kun istuu samaan pöytään, tuo sydän pomppaa lämmin kiluksiin. Mä jatkuvasti mieleskellän saan, tai sydän hyppää ulos paikaltaan. Vai sinä yksin mua ottaa voit? Jos etkö tanssai vielä karteloit, kun sydän kurkkuu pomppi joka yö, se on aina epänoillinen. Kiitoksia älyttömän paljon.